Kiitos kaikille. Ensinnäkin haluan kiittää kollegoja, jotka on tullut tänne, antaneet aikaansa ja kertoneet siitä, missä mennään tämän käynnistymisen valmistumisen osalta. Ja haluan kiittää myös yleisöä tästä aktiivisesta keskustelusta, mutta myös siitä, että tulitte paikalle. Yksi viesti, mikä tänään on todellakin, on, että olkaa, me haluttiin antaa myös tälle hankkeelle jälleen kerran vähän kasvoja. Olkaa meihin yhteydessä, jos on kysymyksiä, huolia. Eihän me pystytä, näistä asioista on monta mielipidettä. Koskaan ei voida löytää kaikkia tyydyttäviä ratkaisuja, mutta erityisesti jos on sellaisia elementtejä, jotka ajattelette, että ei ole ollut vielä osattu ottaa huomioon. Kertokaa niistä, kertokaa myös asioista, jotka askarruttaa. Silloin me voidaan tietää, me pyritään parantamaan viestintäämme. Todella osallistukaa aktiivisesti vielä näiden nyt vielä vireillä olevien uudistusten valmisteluun niin, että saataisiin mahdollisimman hyvin kaikille käyttäjille toimivat ratkaisut. Mä en oikeastaan sitten myöskään tässä kohtaa halua mitään muuta kuin toivottaa kaikille mukavaa iltaa ja näkemisiin ehkä näissä merkeissä, jos haluatte tulla uudelleen kuuntelemaan, niin ensi viikolla Ouluun.